Moro! Ja tervetuloa kevään viimeiseen Krapan videoon. Eli tässä on nyt vähän tämmönen yhteenveto sitten tosta kärrystä ja vähän, että mitä mä olin siitä mieltä. Ja verrokkina mulla on tossa toi mun oma kärry vieressä, niin voidaan sellaista pientä vertailua tehdä sitten samalla. Joo! Mistähän me aloitettaisiin? Aloitetaanko vaikka nyt sitten, että mistä mä en ehkä tykännyt tästä kärryssä tai mikä ei ehkä mun käyttöön ollut semmoinen niin hyvä. Niin ekana varmaan voisi sanoa tämän kärryn, tämän yksilön suurin heikkous on tossa. Elikkä noi kahvat on suoraan sanottuna huonot. Sanotaan tälleen nätisti, että ne on huonot. Ainakin kun on itse tottunut noihin minivipuihin, niin en ikimaailmassa enää ottaisi näitä tämmöisiä vipuja. Ja kun nämä on vielä tässä peltilaatikossa tälläin, niin nämä vie ihan hirveästi tilaa tuolta hytistä. Eikä ergonomia ole mitenkään kauhean silleen hyvä. Itse vivuissahan sinänsä ei ole mitään vikaa, että hydraulinen esiohjaushan on kyllä ihan toimiva systeemi ja tässä on kuitenkin sitten propo-ohjaus kouralle ja jatkeelle, että sinänsä ihan kyllä toimivat kahvat, mutta toi konfiguraatio vaan ei toimi. Joo, se on niin kuin tämän kärryn huonoin puoli. No sitten ehkä seuraava, minkä mä huomasin omassa käytössäni, on tämän kärryn lyhyys. Se on tietysti hyvä asia, mutta se voi myös olla huono asia, kun mä en mitään kuitupuuta aja. Mun puut on sanotaan nyt 5-7 metriin välillä. Niin tää on vaan liian lyhyt tää kärry semmoselle puulle. Elikkä toi teli on liian lähellä koukkua. Ja kun me katsotaan, toi mun kärry, oma kärry on tietysti muutenkin pidempi, mutta nyt on niin kun telit on aika hyvin kohdakkain, niin vetopäässä on, en tiedä kuinka hyvin nyt näkyy, mutta on siinä useamman 10 senttiä eroa. Ja sitten kun katsotaan vielä, niin sermi on varmaan 40 senttiä niin kuin lähempänä raktoria. Eli se tekee taas sen, että painopiste on aika takana. Eli kun ajaa 5 metristä puuta, niin aisapainoa ei kauheasti oo. Ja kun tässä kärryssä ei ole vetoa, niin se eteneminen tuo maastossa käy aika huonoksi tuommoisella pikkuraktorilla. Vaikka on ketjut ja nokkapainot sun muut, niin ja vaikka kuormain on tuossa aisalla, niin se vaan ei oikein toimi. Lyhkäisemmällä puullahan se on varmasti oikein passeli ja sehän tekee tosi ketterän tästä kärrystä, että kun se on näinkin verran lyhyt. Telithän näissä on aika lailla saman mittaiset, niin kuin näkyy. Siinä ei huomannut kauheasti eroa. Ja tää jalka. Tää nyt on sit semmonen, tää on tietysti ajateltu sitä, että Euroopassa käytetään sitä semmoista kuulamallista vetopäätä, mitä Suomessa ei juurikaan kauheasti oo, varsinkaan missään mettävaunuissa. Niin toi täytyy aina irrottaa tää jalka. Se nyt tietysti ei kauhean iso homma oo 2 pulttia irti, mutta tuossa on tommonen jalka, mikä vaan nostetaan ylös. Niin
sekin vähän niin kuin hidastaa sitä perään laittamista. Mutta siinä nyt varmaan oli niin kuin suurimmat semmoset heikkoudet, jos näin voi sanoa, ainakin omaa käyttöä ajatellen, niin mitä tässä kärryssä tuli vastaan. Ja kaikki muu oikeastaan tässä kärryssä niin on erittäin hyvin tehty. Siis työn jälki on niin kuin ihan spot on niin sanotusti. Kympin työtä. Kaikki hitsaussaumat, letkutukset. Kaikki on niin kuin vimpan päälle, että tässäkin on niin kuin putkilla tuotu nämä kääntösylinterin hydraulilinjat. Tää kuormaajan jalka on tämmönen siro-näppärä valettu, oikein nätti. Venttiilipöytä on tossa nätisti. Pellin alla kaikki letkut on tämmöisessä suojan sisässä, menee tonne ylös asti. Ja löytyy suodattimet ja käyttötuntimittarit ja kaikki on niin kuin silleen kyllä oikein niin kuin, ei voi sen suhteen ei voi kyllä moittia niin kuin mistään. Et niin kuin kaiken kaikkiaan ei tääkään huonosti ole tää mun oma kärry tehty, että nää letkutukset tässä nyt on vähän tämmöset sitten. Toki ne on helppo vaihtaa, jos ne hajoaa, eikä ne nyt mitenkään kauhean rumasti ole, mutta ja se aina tuo semmoisen oman pienen pikku, se viimeistely on se, mistä sen laadun sitten erottaa, että mistä sen sitten sen niin kuin työnjäljen näkee lopullisen. Tuossa kun kävelin tästä ohitte, niin yksi vielä tuli semmoinen puute mieleen, mikä nyt varmaan aika helposti korjattavissa. Eli tämä tuki tähän sermiin, tämä tämmöinen, niin ehdottomasti. Jos tehtaan miehet tätä kattelee, niin tehkää nyt Herran Jumala äkkiä tähän semmonen tuki. Kaikissa suomalaisissa vaunuissa on tämmönen. Tai ainakin lisävarusteena saatavilla, mutta kun ei saa edes lisävarusteena. Ja mä en ymmärrä, että miksi. Mun mielestä se on niin kuin ihan lähes pakollinen. Ei ollut ihan yksi tai kaksi kertaa, kun tää etumainen pankko oli tälleen näin tai tolleen noin. Kun nämä pääsee tässä pyöriin. Jos olisi kiinteät pankot, niin sitten se olisi eri asia. Mutta joo, se oli yksi asia, mikä tuli vielä mieleen. No sitten jos tuosta kuormaajasta puhutaan kokonaisuutena, niin se oli oikein hyvä. Tietysti se oli, kun oli tottunut 2 metriä pitempään puomiin, niin se jäi vähän lyhkäiseksi. Sanotaan, että sen kanssa kyllä pärjää. Eikä sitä silleen huomannut, kun sitä käytti. Mutta sitten kun vaihtoi ton oman kärryn takaisin parin kuukauden jälkeen perään, niin täytyy sanoa, että sekin vaan asioita helpottaa aika paljon toi pitkä ulottuvuus. Tää on niin kuin Grapanissa on 6,6-metrinen ja tuossa omassa on 8,5, niin se on aika huomattava ero jo. Voimaahan tässä kyllä on varsin reippaasti. Että se tuntui niin kuin paremmin nostavan kuin toi oma. Mä en nyt muista, se edellinen video oli niistä nostovoiman mittauksista. Että kilomäärissähän se tuntuu olevan aika lähellä samaa luokkaa, mutta jotenkin se tuntuu vaan riskimmältä. Tietysti toi kun se on lyhkäisempi puomi niin, ja vaan yksi jatkeinen, niin toi puomi itsessään on vähän kevyempi. Ja
silleen. Kourathan näissä on samankokoiset ja noitais noin rotaattorikin olla. Onko peräti ihan sama? Saattaa hyvinkin olla. Mutta kuormaaja oli kyllä oikein hyvä. Siinä ei ollut kyllä mitään moittimista. Ainut toi venttiilipöytä. Se saattaa olla, että se on säätöhomma. Mutta tää oli kauhean hidas. Niin kun vertaa tohon omaan kuormaajaan, niin kun samalla raktorilla pyöritetään niin, tai ajetaan, niin tää oli paljon hitaampi. Et en tiedä mistä johtuu. Onko toi geometria sitten jotenkin erilainen? Sylintereissä saattaa olla vähän eroa, että on vähän isompi sylinteri joku. Tai noin puomin sylinterit. Sekin tietysti vaikuttaa. Ja tilavuutta tulee äkkiä lisää, kun sylinteri halkasi ja vähänkin kasvaa. Niistä mulle ei ole tietoa, että minkä kokoiset nämä on nämä sylinterit. Mutta tolleen äkkiseltään kun vierestä vertaa, niin hyvin samankokoisilta ne vaikuttaa. Joo. Mitähän sitten? No siinä nyt varmaan päällimmäiset, mitä tulee mieleen. Tää on kyllä hyvä. Toi tuntimittari. Mä sain tähän siis. Tässä oli 6 tuntia. Semmoinen 24 tuntia tuli käyttötunteja. Lisää, mutta semmoisen voisi kyllä vielä niin kuin pienen täky heittää tehtaalle, että noi puomin yläpään rasvanipat, ei ole kyllä tossakaan, niin olisiko se niin kauhean paha homma, jos ne vaikka tois tähän näin kaikki vierekkäin nätisti, niin ei tarvis kiivetä tonne ylös sitten rasvaamaan sitä puomin yläpäätä. Siinä on 2 nippaa, niin luulisi, että ne nyt saisi tohon tuotua aika silleen kivasti, niin sitten olisi kaikki 3 nippaa ja ei olisi vaikka tonkin nipan. Se on nyt täällä alhaalla tietysti tuolla noin sylinterin pohjassa. Ei ole kauhean paha paikka sekään, mutta pikkujuttuja. Niistä se kokonaisuus sitten niin kun kasautuu, että semmoiset pienet asiat, niin niihin kun kiinnittää huomioon, niin se laatuvaikutelma niin kun nousee heti. Ja se ei ole kauhean kallis homma tuolta tuoda vähän putkea tohon noin ja nipat siihen. Sama se on tässä kärryssä. Tuolla ne on ylhäällä kaikki, että miksei ne voisi olla tossa noin, niin kuin Keslalla. Joo. Eipä siinä sitten, katsotaas. Mä olin vähän sitä mieltä, että tässä on enemmän tässä Krapanissa maavaraa kuin tossa mun omassa kärryssä, mutta nyt kun ne on tässä vierekkäin, niin kyllä mä sanoisin, että farmissa on kyllä enemmän. Mulla on mitta, niin voidaan piruttaa mitata, että paljonko on tuohon telialla, niin paljonko siinä on tilaa. Tässä on telin alla nyt 57 senttiä. No eipä siinä juuri eroa. Tässä on nyt 56 senttiä. Että ihan samoissa lukemissa kyllä mennään, mutta jotenkin se vaan näytti toi. Kai se on toi kaksoistuplapalkki runko sitten, mikä hämää sitä, kun tää on niin paljon siromman näköinen tää yksi palkkinen kuin toi kaksi palkkinen. Renkaathan näissä on ihan siis samankokoiset. 500 kautta 50, 17.
itse asiassa renkaakin on ihan samat. PKT:n 648. Joo. Semmoset mietteet mulla siitä on. Että semmosia pikkuasioita. Jos ei nyt kahvoja ja ton kärryn pituutta oteta lukuun, että muutenhan siis niin kuin kokonaisuutenahan se on oikein passeli systeemi, että sen mä huomasin, mä en tiedä nyt sit johtuuko se siitä, että nämä tukijalat on tämän kuormaajan niin kuin etupuolella vai onks nämä vaan vähän lyhyet, mutta tyhjänä kun sitä käyttää, niin se ei tahdo aina pysyä ihan jaloillansa, että se tykkää vähän keikata, jos ottaa ihan maksimipainoa nostaa tuosta vierestä, niin se vähän vaatii kärryyn painoa, että se pysyy kunnolla pystyssä. Eipä oikein mulla kai siitä, jos on kysyttävää, niin laittakaa kommenttiin, niin mä koitan sinne sitten vastailla, että jos jotain unohtu. Noi punaiset vanteet on mun mielestä kyllä kivat. Mä vähän aloin himoitseen tuohon omaankin kärryyn semmosia. Ne on mun mielestä kivan näköiset. Sopii hyvin, kun noi pankot on samanväriset. Muutenhan nämä väritykseltään aika samat, paitsi että toisessa on punainen nosturi ja toisessa on tommonen tumma harmaa. Varsin pätevä laite ja mä laitan tonne kuvaukseen Kimmon yhteystiedot, niin jos alkoi himottaa ja taskuissa on sen verran ylimääräisiä seteleitä, niin tästä saa kyllä varsin pätevän kärrypaketin sitten käyttöönsä. Ja tämä yksilöhän on siis myynnissä. Ja tämän saa tästä vaikka heti. Mä en tätä käytä enää. Ja olikohan se nyt. Nyt täytyy tsekata, että mä en valehtele. Että mitä se hinta oli. No niin, nyt löytyi. Elikkä verotonta rahaa niin 27 000 ja rapiat. Se on nyt semmoinen noin hinta, mistä me Kimmon kanssa puhuttiin, että sitten jos tosissaan kauppaa alkaa vääntää, niin se on sitten erikseen. Mutta semmoista luokkaa puhutaan, 27 000–28 000 alvinolla. Että ei mun mielestä kyllä paha raha tämmöisestä laitteesta, kun vertaa kuinka laadukkaasti se on tehty. Jep. Eiköhän siinä ollut nyt kaikki, niin täällä alkaa kevät puskeen päälle ja polttopuita olisi vähän vielä tekemättä, niin tehdään ne loppuun ja sitten ryhdytään muihin hommiin. Mutta ottakaahan kanava tilaukseen, jos kiinnostaa, ja sitä rataa jäädään vartoilleen kevättä ja kesää, niin palataan ensi kertaa. Se on moro.